Tervetuloa kuuntelemaan Seinäjoen ammattikorkeakoulun ja Vaasan yliopiston yhteisesti tuottamaa hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjaa. Sarjassa energiantuotannon asiantuntijat kertovat, millaisia edullisia ja ilmastoviisaita vaihtoehtoja maaseutuyritysten energiantuotantoon löytyy. Podcast-sarja toimii samalla oppaana eri energiaratkaisuja pohtiville maaseudun yrityksille. Opas toteutetaan hajautetun energiantuotannon hybridiratkaisut Etelä-Pohjanmaan maaseudulla HYBE-hankkeessa, jota rahoittaa Etelä-Pohjanmaan ELY-keskus Manner-Suomen maaseutuohjelmasta. Hankkeen muut päärahoittajat ovat MTK-säätiö, Töysen säästöpankkisäätiö, Seinäjoen Energia ja EPV Energia Oy. Tässä sarjan kuudennessa podcastissa keskustellaan lämpöpumppuratkaisuista. Kanssani keskustelemassa on Vaasan Energy Business Innovation Center Webigin johtaja Suvi Karirinne. Minä olen ilmastokestävän ruokaketjun TKI-asiantuntija Anu Palomäki Seinäjoen ammattikorkeakoulusta. Tervetuloa mukaan, Suvi. Kiitos oikein paljon. Kertoisitko näin alkuun, mitä lämpöpumppuratkaisuilla tarkoitetaan? No, lämpöpumppuratkaisu on ratkaisu, joka hyödyntää olemassa olevaa lämpöenergiaa. Ja se lämpöenergia voi olla joko ilmassa tai maassa. Ja niiden avulla voidaan myös jäähdyttää esimerkiksi kesällä. Eli lämpöä siirretään esimerkiksi nyt maalämpökohteessa keruunesteen sitoutuneena kaivosta tai maapiiristä pumpulle. Ja sitten siellä pumpulla se kerätään talteen ja johdetaan esimerkiksi tilalämmitykseen, varaajan kautta vesikiertoiseen lämmitykseen tai lämpimän käyttöveden tuottamiseen. Ja sitten jäähtynyt neste taas sitten, mikä sieltä kaivosta tai maapiiristä on otettu tai johdettu pumpulle, niin se sitten taas pumpataan takaisin maahan ja sitä kautta sitten kierto lähtee uudestaan. Viilennysmoodissa kierto toimii toisinpäin, eli huonetilasta lämpöenergiaa siirretään maaperään ja tällä tavalla viilennetään tilaa. Ja maalämpöhän pumppuhan on sähkökäyttöinen komponentti, eli se vaatii toimijakseen sähköä sen 25% kokonaisenergiakulutuksesta. Eli lämpöpumpuilla tuotetaan lämpöä tai jäähdytetään ja sit ilmastopäästöjen näkökulmasta erilaisten ratkaisujen avulla voidaan säästää energiaa, vai oliko näin? Kyllä. Eli itsessään lämpöpumput eivät tuota energiaa, ne käytännössä katsoen hyödyntää olemassa olevaa lämpöenergiaa, siirtää sitä sinne, missä sitä tarvitaan. Ja tällä tavalla me voidaan korvata lämmityksessä aiemmin mahdollisesti käytettyjä esimerkiksi fossiilisia polttoaineita, eli silloin niitä ei kulu niin paljon, taikka niitä voidaan korvata jopa kokonaan, tai sitten myöskin sähköä. Lämmitykseen käytetty sähköä voidaan korvata. Esimerkiksi ilmalämpöpumput on yleensä sähkölämmitteisissä kohteissa ihan oiva vaihtoehto. Ja tietysti hän korvaahan se myöskin haketta, eli tällä tavalla muut polttoaineiden tarve vähenee. Aivan. No, minkälaisia erilaisia lämpöpumppuratkaisuja voi olla sit eri kokoisille ja erityyppisille maaseutuyrityksille tai maatiloille? No, kokoluokkaan tietysti riippuu kohteesta, eli jos me ajatellaan nyt ihan tiloja ja niputetaan yhteen tässä nyt sikalabroileritila ja naudanlihatila, viljelytila, tietysti kaikkien näiden energiakäyttöprofiilit liittyy ja riippuu siitä, mikä on tämä tuotantomuoto, ja ne voi vaihdella paljonkin, eli tässäkin lähdetään siitä, että on hyvä tietää se oma profiili, että saadaan se suunnittelu tehtyä oikein. Mutta jos ajatellaan tämmöisiä isompia tiloja, niin kyllähän siellä esimerkiksi tämmöiset erilaiset maalämpöratkaisut on mielenkiintoisia. Ja silloin tietysti lämpöenergia ja lämmitykseen käytettyä energiaa tuotetaan maalämmön avulla, mutta mielenkiintoiseksi nämä ratkaisut tekee sen, että näihin voidaan myöskin nykypäivänä integroida maatilan eri prosessien hukkalämmötalteenottoa. Eli maatiloilla riippuen nyt vähän siitä, mikä on tuotantomuoto, niin siellähän on prosesseja, joissa on jotka tuottaa hukkalämpöä. Ja kun se otetaan talteen, niin silloinhan me totta kai parannetaan aika huomattavasti energiatehokkuutta, mikä on tosi hyvä asia. Että aina kun energia on tuotettu, niin se kannattaa käyttää mahdollisimman tehokkaasti. Ja se, että jos meillä on prosesseja, joista me saadaan kerättyä hukkalämpöä talteen, niin tämmöiset maalämpökohteet on oikein hyviä. Isommat maalämpökohteet on silloin oikein hyviä myöskin parantamaan sitä energiatehokkuutta. Joo, kerrotko jonkun esimerkin vaikka tästä hukkalämmön esimerkiksi täällä sikaloissa on käytetty maalämpökohteessa nimenomaan sitä, että sieltä otetaan sitten sitä hukkalämpöä muista prosesseista, tilaprosesseista, ja se johdetaan sinne maalämpökaivoon, taikka on se sitten maalämpöpiiri, ja sillä tavalla tietysti
tietysti sitten lämmitetään sitä maaperää ja saadaan sillä tavalla hyvin tehokkaasti sitä lämpöä sitten tuotettua taas sinne lämmitykseen. Ja nämä on ihan mielenkiintoisia ratkaisuja, eli siellä saadaan, jos on käytetty fossiilisia polttoaineita esimerkiksi lämmitykseen, niin saadaan korvattua fossiilisia polttoaineita hyvinkin merkittävästi. Ja sitten esimerkiksi, jos ajatellaan sitten muita yrityksiä, niin sitten asuinrakennuksethan on tietysti tänä päivänä, siellä on paljon ilmavesilämpöpumppuja, että siellä välttämättä ei maalämpö tässä kohtaa aina ole kilpailukykyinen, eli riippuu tietysti asuinrakennuksen koosta. Mutta esimerkiksi isommissa yrityksissä, kun puhutaan halleista tai muista tämmöisistä, vaikka kauppakeskuksissa, se nyt ei ole maaseutuyritys, mutta sen koko luokan yrityksissä, niin esimerkiksi putkipaalutuksen yhteyteen saadaan integroitua maalämpöä aika tehokkaasti, ja sitä tehdään tänä päivänä aika paljon. Kyllä, eli niin kuin uudisrakentamisessa sitten. Kyllä, kyllä, juuri näin. Vaiheessa huomioidaan. Joo, kyllä. No, puhuit maalämpöpiiristä ja maalämpökaivosta, niin kerrotko vähän tästä toimintamallista ja muutenkin tästä, miten tämä maalämpöratkaisu toimii? No, maalämmöllä yleensä puhutaan, tämä tärkein, yksi tärkeimmistä elementeistä siinä on se maa, eli mistä me sitä energiaa maasta siirretään pumpun avulla sitten tilalämmitykseen. Ja se voidaan tehdä joko niin, että meillä on porakaivo, tai se voidaan tehdä niin, että meillä on maapiiri. Porakaivo on porakaivo, eli se on sen 30-50 metriä, joskus jopa syvempikin, ja se porataan ihan niin kuin porakaivo porataan. Mutta maapiiri on sitten sellainen putkisto, joka levitetään sinne tontille noin 1,5 metrin syvyyteen. Ja tässähän on sitten tilanne se, että ongelmaksi maapiirin kanssa tulee yleensä se tontin koko tai sen tontilla vapaana olevan tilan koko, eli onko tarpeeksi tilaa sille maapiirille. Ja sitä välttämättä ei aina se tila riitä, mutta jos sitä on, niin silloin me voidaan käyttää maapiiriä tai muussa tapauksessa porakaivoa. Et Suomen maaperä sopii suhteellisen hyvin poraamiseen, ja toki tietysti tänä päivänä maalämpökaivon poraaminen vaatii luvan rakennusvalvonnalta. Kyllä. No siis voiko tämän, jos pellot sijaitsee siinä niin kuin rakennusten läheisyydessä, niin voiko tämän maalämpöpiirin levittää sinne pellolle? Kyllähän sen voi, mutta täytyy muistaa, että silloin se on 1,5 metrin syvyydessä, ja se, että siellä täytyy sitten pystyä putkisto olemaan niin, että siellä ei mitään muuta vahinkoa sitten tapahdu. Eli jos ollaan pellolla, niin tarpeeksi syvälle, että ei sitten toi pellolla tehtävä muu toiminta, niin ei sitten uhkaa sitä putkistoa siellä ja sen eheyttä niin sanotusti, että putkisto ei saa mennä rikki. Aivan, eli sitä ei parane sinne sitten unohtaa. Ei, ja sitten se, että jos on peltoja, niin se, että missä käytössä ne pellot on, onko ne laidunnuskäytössä vai onko ne ihan viljelykäytössä, niin se tietysti vaikuttaa sitten siihen, että kannattaako se sinne laittaa. Kyllä. No minkälaisiin teknisiin ominaisuuksiin lämpöpumppuratkaisujen valinnassa olisi hyvä kiinnittää huomiota? No tekniset ominaisuudet tietysti, jos me ajatellaan isoja maalämpökohteita, niin siellähän on, meillä on Suomessa jo aika paljon toimijoita, jotka niitä toimittaa, ja ne kannattaa aina tietysti myöskin sitten hankkia luotettavan toimittajan kautta. Eli silloin se järjestelmä kokonaisuudessaan on, tulee sitten suunniteltua oikein ja mitoitettua oikein, koska se mitoitus on tässäkin asiassa tosi tärkeä. Ja nimenomaan se, että se kaivo on oikein mitoitettu tai se maapiiri on oikein mitoitettu ja pumppu on oikein mitoitettu suhteessa siihen käyttöön, mitä tarvitaan. Tässäkin sen oman profiilin tietäminen, eli se, että tiedetään, millaista energiakulutusta, millaista lämmönkulutusta ja myöskin se, että millaista hukkalämmön mahdollista hyötykäyttöä, että kuinka paljon sitä tulee. Ja tämä on tärkeää, että tämmöinen tietynlainen energiaprofiilin luominen. Ja tietysti me puhutaan ilmalämpöpumpuista, niin ihan samalla tavalla pitää tietää, että millaisesta lämmitys, kuinka monta neliöä on talossa ja mitä siltä ilmalämpöpumpulta halutaan. Ja siinähän on tämmöisiä COP-lukuja, eli tämmöinen lämpökertoiluku, sitä yleensä verrataan. Eli se kertoo se, että kuinka paljon sähkö tuottaa energiaa suhteessa siihen, mitä kompressori kuluttaa sitä energiaa. Ja
tämä COP-luku on yleensä se, mitä on käytetty, mutta nyt on yleistynyt tämmöinen S-COP-luku, eli SCOP-luku. Eli silloin siinä otetaan huomioon vuoden aikojen väliset lämpötilaerot. Ja se on ehkä hieman totuudenmukaisempi luku liittyen nyt tähän tämmöiseen lämmöntuoton tehokkuuteen liittyvään vertailulukuun. Kyllä, kuulostaa, että Suomen olosuhteissa ainakin niin kuin on hyödyllistä. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti se, että aina kun me mietitään sitä isompaa etenkin maalämpöratkaisua, niin silloin ehdottomasti nämä toimittajien referenssit, eli mitä on jo toimitettu ja mihin, ja millaisia käyttökokemuksia siellä mahdollisesti on. Ja niihin kannattaa oikeasti perehtyä ja niitä kannattaa vaatia, jos ei niitä nyt sitten esimerkiksi verkkosivuilla on näkyvissä. Kyllä. No, nyt jos ajatellaan, että me puhutaan tässä podcast-sarjassa hybridienergiaratkaisuista, niin tässähän on jo tällaista hybridiratkaisua, jossa on se maalämpö ja sitten se hukkalämmön talteenotto, mutta sitten mietin vielä sitä sähkön tuotantoa, että voiko tähän rinnalle yhdistää esimerkiksi aurinkopaneelit, joilla saadaan sitten sitä sähkönkulutusta, no ei vähennettyä, mutta sitä tuotantoa tuotua sitten itselle. Kyllä. Ja täytyy muistaa, että niin kuin sanottu, niin maalämpöpumppu kuluttaa sähköä. Tietysti kesäaikaan se sähkökin kannattaa mahdollisuuksien mukaan tuottaa itse. Mutta kyllä silloin kun on aurinkopaneelit katolla, niin totta kai se kannattaa kokonaisuutena miettiä, koska silloin siellä on iso kuorma maalämpöpumppu, joka käyttää sitä sähköä. Ja sitten sillä tavalla myöskin saadaan mahdollisesti esimerkiksi halpa sähkö hyödynnettynä, niin se saadaan muutettua lämmöksi ja sitä kautta siirrettyä maaperää, lämmittämään sitä maaperää ja sitä kautta sitten taas tehostavaa sitä lämmitystä. Kyllä. No, minkälaisia ongelmia voi tulla vastaan sitten lämpöpumppuratkaisuissa? No kyllähän tietysti yleensä, jos puhutaan maalämpöratkaisuista, isoista lämpöpumppuratkaisuista, niin aina tietysti jos on tullut joku virhe mitoituksessa, niin silloin se yleensä näyttäytyy hieman tämmöisenä toimimattomampana järjestelmänä kokonaisuudessaan. Ja ainahan täytyy muistaa, että siellä on mekaanisia osia, kuten esimerkiksi pumppu. Että pumppu on mekaaninen ja siellä voi olla häiriöitä. Jotain häiriöitä voi olla maapiirissä porakaivossa. Nämä on ihan normaalia, että aina voi vähän sattua. Kaikki ei aina välttämättä onnistu, mutta tänä päivänä esimerkiksi porakaivo- ja maapiiriongelmat on loppujen lopuksi aika vähäisiä ja hyvin tehtynä esimerkiksi, niin porakaivohan kestää sitten sillä samaan kuin se rakennus, eli sillä tulisi olla rakennuksen elinikä. Ja mekaaniset viat on ehkä niitä semmoisia, mitä pumppuihin tulee, on niitä yleisimpiä. Ne edelleenkin on aika harvinaisia. Et yleisesti ottaen maalämpökohteet on suhteellisen ja yleensä niin kun ilmalämpöpumput on aika huoltovapaita ja aika huolettomia järjestelmiä, silloin kun ne on oikein mitoitettu. Joo. No sitten jos ajatellaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan lämpöpumppuratkaisuista, niin minkälaisia uusia teknologioita on kehitteillä tai miltä näyttää sitten, miten tällaisia ratkaisuja sitten tulevaisuudessa hyödynnetään? No kyllähän tietysti tulevaisuudessa seuraan aika mielenkiinnolla nyt näitä vähän isomman mittakaavan lämpöenergia varastointiteknologioiden kehittymistä, ja Suomessakin on yrityksiä, jotka niitä kehittää, eli silloin puhutaan vähän isommasta kokoluokasta, voidaan ajatella just hukkalämmön talteenottoa ja ylimääräisen uusiutuvan energiatuotannon varastointia halvan sähkön aikana nimenomaan lämpöpumppujen kautta sitten varastointia lämmöksi. Ja nämä on tämmöisiä aika mielenkiintoisia. Tietysti perustuu tämmöiseen maamassaan varaamiseen ja siellä, että on esimerkiksi tämmöinen BTS-teknologia, eli Borehole Thermal Energy Storage, on tämmöinen Heliostorage-nimisen yrityksen teknologia. Ja se on ihan puhtaasti, siellä on muutama kymmentä, noin 30-40 metriä syviä kaivoja ja sinne varastoidaan lämpöenergiaa tietyllä tavalla, eli sinne saadaan toteutettua tämmöinen sateittainen lämpötila tai lämpögradientteja. Tämä on aivan loistava vaihtoehto silloin, kun me puhutaan tämmöisistä vaikka hieman alle 100 asteen lämpötiloista. Siihen asti voidaan varastoida just hukkalämpöä, ylimääräistä uusiutuvaa energiatuotantoa ja just sitä halvan sähkön aikaista
hyötykäyttöä. Ja sitten toinen varastointiteknologia, joka on sitten tämmöinen hiekkapohjainen, eli käytetään hiekkaa lämpöenergiavarastona. Ja silloin puhutaan tämmöisistä 5-600 asteen lämpötiloista, eli silloin puhutaan pitkäaikaisemmasta varastoinnista. Ja tässä on pilotointeja tulossa nyt Suomeen ilmeisesti. Ja tämä on sitten toinen teknologia, mitä mä seuraan aika mielenkiinnolla, että miten se sitten nämä pilotoinnit edistyy ja millaisia tuloksia sieltä saadaan. Mutta nämä on semmoisia niinku teknologioita, jotka jo mahdollistaa sitten niinku lämmön varastointia joko pitkällä aikavälillä tai sitten niinku lyhyemmällä, mutta kuitenkin suurempia määriä. Ja sitten tietysti, jos puhutaan yleensäkin maalämmöstä, niin mennään ehkä just geotermisen lämmön puolella, kun puhutaan sitten syvemmistä kaivoista, puhutaan muutaman sadan metrin syvyisistä kaivoista tai sitten niistä todella syvistä kaivoista, mitä esimerkiksi Helsingissä nyt Otaniemessä tutkitaan, niin onhan ne mielenkiintoisia, että miten tämä teknologia kehittyy ja miten sen hinta lähtee kehittymään sitten, kun ne yleistyy. Mutta siellä on tämmöisiä teknologioita siellä on tulossa. Kyllä. No ilmeisesti se geoterminen energia on nyt semmoinen, mikä on tämmöistä niin kuin vähän laajemmassa mittakaavassa mahdollisesti sitten toteutettavissa, että jos ajatellaan tämmöistä maaseutuyritystä, niin silloin puhutaan ehkä tosiaan näistä maalämpöratkaisuista. Mutta miten sitten nämä varastointiteknologiat, niin miltä näyttää, että voiko tällaisia olla tulossa tavallaan tämmöisen niin kuin pienemmän luokan niin kuin yritysten niin kuin hyödynnettäväksi myös? Ihan pienemmän luokan en välttämättä ihan tässä ensivaiheessa usko. Mutta ja se, niin silloin me puhutaan just tämmöisistä ehkä enemmän tämmöisistä maalämpöratkaisuista, joista me voidaan ottaa sitä myöskin sitä hukkalämpöä talteen. Mutta nämä on kuitenkin sen koko luokan ratkaisuja, että kyllä varmaan ehkä isommilla tiloilla kyllä, mutta ihan pienillä ei. Kyllä, mielenkiintoisia joka tapauksessa. Mitä muuta haluaisit tuoda esiin vielä lämpöpumppuratkaisuista maaseutuyrityksissä? Oikeastaan sen, että teknologiaa kannattaa aina miettiä vaihtoehtona myös tiloilla, eikä pelkästään sen asurakennuksen osalta, vaan myöskin sen tilan osalta. Että jos se on niin kuin hyvä energiaprofiili ja se käyttö on oikeanlaista, niin ja se, että sillä saadaan esimerkiksi just hyvin käytettyä fossiilista polttoainetta täällä niin kuin korvattua, niin se kannattaa aina miettiä. Tänä päivänä, ja nyt varsinkin sit, jos ajatellaan, että miten meidän fossiilisten polttoaineiden ja myöskin sähköhinnat nousee, niin se kannattaa miettiä oikeasti, että olisiko se vaihtoehto yhdessä joidenkin toisten teknologioiden kanssa. Kyllä. Eli vaikka on joskus aikaisemmin ehkä miettinyt tämmöisiä ratkaisuja, niin kannattaa aina vähän päivittää sitä omaakin näkemystä, koska tilanteet vaihtelee. Joo, ja kyllähän siis tässä on ihan samat edut maalämmössä tämmöisissä isommissa järjestelmissä tilakohtaisesti, että ihan samalla tavalla sitten kun tilat ja karjasuojat tarvitsee viilennystä, niin sen saa sen viilennyksen sieltä kanssa kesäaikana. Ja sitä kautta niin kun voi niin kun miettiä, että millä tavalla tilaa voidaan viidentää, että onko se aina sähköavusteisesti vai voidaanko se tehdä myöskin maalämmön kautta. Ja sitten tietysti jos ajatellaan sitä, että millä tavalla esimerkiksi, jos mietitään tämmöisiä, ehkä enemmän menee sitten sinne hajuhautta puolelle ja muutenkin materiaalikulutuksen puolelle, niin ehkä tämmöisiä ammoniakkipitoisuuksia saadaan myöskin sitten sillä jäähdytyksellä vähennettyä. Kyllä. Oikein paljon kiitoksia tästä keskustelusta, Suvi Karirinne. Kiitoksia oikein paljon. Lisää maaseudun energiaratkaisuista kuulet hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjan muissa jaksoissa, jotka käsittelevät kiinteistöjen energiakustannusten hallintaa ja energiaomavaraisuuden lisäämistä, tuulivoimaa, aurinkoenergiaa, metsäenergiaa, biokaasutuotantoa sekä maaseudun energiantuotannon rajoitteita ja tulevaisuuden näkymiä. Tämä oli Seinäjoen ammattikorkeakoulun ja Vaasan yliopiston yhteisesti tuottama hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjan 6. osa. Tervetuloa kuuntelemaan sarjan muut jaksot ja löytämään juuri sinun yrityksellesi ilmastoviisas ja energiatehokas energiantuotantoratkaisu.